mikä se tässä on? Joku sanoisi viivoja, joku kenties sanoisi, että tässä on aivan selvästi kuutio kuvattuna Cavalieri-projektiossa. No kai se kuutio tämäkin on Cavalieri-perspektiivissä. Ja kuution päällähän voi hypätä. Ai moi! Joo, venä hetki, mä tulin alas täältä. Sekunti vaan. Kertaa tää kuutio vielä, niin nähdään miltä kuutio voi näyttää toisesta kuvakulmasta. Ja otetaan hyppy vielä uudestaan viimeisen kerran.